Sisään. Ai pappa moro. Mä tulin nyt käymään, kun sä pyysit mut kylään, niin ajattelin, että voin mä nyt tässä nopea pyörähtää. Mä oon keinussa koko päivä. No niin, menepäs nyt siitä jäppäämästä. Mä haluan mennä pelaa tabletilla vähän Among Usia. Mitä täällä on lattialla? Se on aamu. Toi paskaa! Pappa! Onks sun koira kaka? Eihän sulla edes oo koiraa! Mä menen vaan. Kato moiska! No, morjesta. No, mites teillä täällä on mennyt? No, mä huomasin, että pappa on kakannut tohon lattialle. Ei, isä. Onks sulla vaipat unohtunut? Lahkeesta valunut vai mitä heille? Älä rupee isäväs. No niin, nyt lähet. Nyt hyppäät mukaan. No niin. Mä lähdetään selvittää. Siis tajuut sä, että mun lapsi, joka on tullut sun luokse käymään, joutuu kattoo tällaista paskaa kirjaimellisesti. Pahalle mielelle. Lopettakaa, älkää riidelkö.